Tuudit pariin ja tässä videossa me avataan jälleen kerran EFC-paketteja ja tänään meillä on luvassa kolme kappaletta 8x10 ja yksi tämmönen One of Three 92 plus Path to Glory, Make Your Mark, Team of the Tournament tai Footies Player Pick ja sitten pari muuta ei niin erikoista pakettia. No mä en usko, että mulla ei varmaan mitään tuossa klubissa, se ei ole muuttunut yhtään viime videosta. Voidaan katsoa noin statsit ihan mielenkiintoista kohta, mutta vasta noiden pakettien jälkeen. Onko muuten tehnyt videota, kun tää on tullut, tää Footistin kolmonen? En ole varmasti tehnyt. Tää on myös ihan vaikka, koska mä en ihan varma mennä katsoa näitä yhtään. Niin näköjään siellä on Ronaldo saatavilla, Frimpong, Sam Kerr, Ferdinand, Dembele, Sokrates ja Saha, kovia kortteja siellä. Mä en tosiaan noita kattonut. Tää taitaa olla ensimmäinen video tässä uudessa Teams, niinku Footistin kolmosessa. Mutta sori jos tää muuten facecami vähän lagailee, niin mä oon hyvin pahoillani siitä, mutta se, mä voiko tää voi siellä asiat tehdä yhtään mitään, joten ei voi mitään. Mutta tänään tosiaan avataan tää player pick ensimmäisenä ja tehdään tämä tosiaan statti revealina, koska se on hauskaa tehdä, joten let's go. Eli lähdetään avaamaan, eli tosta noin, ja mä peitän mun silmät, että mäkään näe tietenkään, ja sitten otetaan tohon noin statsit esille. Hyvä. Mitä peitän sillä, että mä näen. Noin. Okei. Okay. Lähdetään tosiaan työstämään. Tosiaan täällä on futisit saatavilla. Joten kiinnostaa kyllä, että saa jotain hyvää. Yksi futis olisi ihan kiva saada. Koska vaikka se ei olisikaan mikä erikoinen futis, mutta futis kuitenkin tästä olisi ihan jees. Mutta jo ensimmäistä. Oho, okei. Okay. Ei toikaan niin hyvä itse asiassa, koska ainoa mikä mun mielestä tuossa physical statsissa on niinku hyvä, on toi stamina, tää riippuu tietenkin mikä pelipaikka, mutta jos on ST, RV, LV, niinku hyökkäjälle stamina on tärkeä, tai sille, että niinku se yleensä on ihan hyvä. Tai niinku paras mun mielestä, tai se kertoo, että kortti voi olla hyvä, jos on kova stamina, mutta ei aina tietenkään. Okei, se on huono defending, sitä mä oon olettanut, mä ajattelin, että on todellakin puolustaja, koska stamina ei puolustaa olla hirveän yleistä, että on, tai siis voi olla se kova, mutta se on niin tärkeä, ja strength oli tosi kova, mutta tää oli kyllä ihan kukaan vaan. Okei, 96 dribbling, mutta 88 balance, 91, ei 88 agility, 91 balance, joka ei ole niin hyvä kuin voisi olla, mutta ihan ok kuitenkin. Joo, 99 ball control kuitenkin ja 99 composure, joten tää voi olla ihan jees, riippuu muista statseista kuitenkin. Okei, 94 passing, 99 vision, 99 curve, 97 short pass. Ja muut on vähän huonompia. Okei, vaikuttaa ihan okolta vielä tässä vaiheessa. Okei, 98 shooting. Nyt vaikuttaa mun todella hyvältä. Riippuu paceista. Vähän nyt alas. Undav. En usko maksaa mitään erikoista. Jos se olisi ollut kovempi agility ja balance ja parempi pace, niin olisin kyllä ollut tosi tyytyväinen tohon. Okei, no Undav nyt ei ole mikään paras, mä oletan. Viimeksi mä luulen, että Carvajal ei maksa kuin paristataan tonnia, mutta se maksukin 1 miljoonan, niin joku näistä voi olla yllättää, mutta en usko, että Undav on semmoinen, mikä yllättää. Niin kuin hinnalta. Okei, sitten seuraava. Okei, 97 physicality, mutta tällä kertaa 98 stamina, 95 strength, 99 aggression ja 94 jumping. Mä oon aika varma, että tää on joku keskeyttä pelaaja. Mä en tiedä miksi, mutta mulla tulee sellainen fiilis. Voi myös olla puolustaja. Mutta mä en oikein usko, että tää on puolustaja, vaikka tällainen kova defending, koska täällä ei niin kova defending. Tää, mä veikkaan, että tää on CM, CDM, LB, RB. Ehkä, mutta ei ainakaan toppari maakavaa. 91 sibling, ei mitään väliä sinänsä. Tai no, me katsotaan mikä tää on. Mä en tiedä kuka tää on vielä. Mutta vaan jatketaan. Se seuraava on, okei, 89 passing. Tai joku LP. Tai ei mulla mitään, ei tää kyllä hyvä ole. Joo, ei oo kyllä hyvä. Ei oo millään tavalla kauhean hyvä toi. Sitten tosiaan vielä viimeistä viedään. Olisiko tämä, räjäyttäisikö tämä pankin? 99 aggression ja 99 stamina, 92 physicality, 92 jumping ja 985 strength. 90 defending, todella huono. Tai niin kuin defending awareness ja heidän äkkösen huonot. Stand tackle on kova ja slide tackle on tosi kova. 99 agility ja 99 balance. 99 dribbling muuten, okei. Okay. 86, okei, tää ei ole kyllä hyvä ainakaan. Tää on joku ihan random. Malassia. Mä en usko, että Malassia maksaa hirveästi. Mutta saatiin futissi.
ja mikään näistä ei mene mun tiimiin, voidaan nopeasti käydä tarkistamassa, jos sattumoisin joku näistä maksaakin miljoonan, jota mä epäilen, mutta Karpealkin maksoi sen miljoonan, kun mä luulen, että se maksaa joku euron, mutta voidaan käydä nopeasti katsomassa, eli Undav siitä. Undav maksaa huikeat 19 000. Mä en saa katsotaan keskimmäistä. Martensi hinta ja Malassi on 40 tonnia. Otetaan Malassia. Ei se nyt mitään väliä oikeastaan. Kaikki on sen verran miten sanomattomia kuitenkin. Eikä se varmaan toi Malassiakaan meidän mun tiimi. Mutta siellä jo mulla on 3 8 10 saatavilla. Ja jos me saadaan Timote season, niin me voidaan tehdä vielä 1 8 4 10, koska yksi on tehtävissä vielä. Ja mä en nyt jaksa, niinku, mulla ei ollut enää enempää Timote seasoneita tai Timote viikkejä, niin semmosen saisi, niin voidaan vielä yksi tosiaan semmoinen tehdä tässä videossa, jos sieltä tosiaan sattuu semmoinen tulemaan, se riippuen siitä. Mut joo, sieltä ei tule mitään sen kummosempaa, mutta nää ei olekaan mitään erikoisia nää muut paketit kuin noin 80, koska nää tuli, mistäkään näistä tuli, mulla ei mitään haju, mutta nää ei tullut. Ei ole mitään erikoisia, kun jo huomaatte, Mixed Players-paketti ei mitään mun haippia nosta. Joo, Novadi, tossa on noin. Okei, lähdetään tosiaan avaamaan ja ensimmäistä 80 jälleen kerran perus jo perinteeksi tullut monsteripaketti, koska mä litkin näitä tähän liikaa, joten näitä löytyy aina täältä. Noniin, avataan. Ei ole tosiaan koskaan spondoa tietenkään. Onko se futissi? Taitaa muuten jopa olla. Mä en tiedä, onko tää futis, tää meksikolainen tyyppi, vai onko sen alla? Sen alla on futis, joo. No, kyllä, mutta mikä se on sieltä alta? Tää ei ole mikään erikoinen tämä Sanchez, mutta kuka se on? Joo, okei, duplicate glitch on ihan todellinen. Me saatiin just äsken Malassia, ja nyt me saadaan se tästä. Duplicate glitch on oikeesti. Ja kun sä kerran saat joku kortin, niin mä lupaan, että siinä on isommat chanssit saada se toisen kerran. Mä oon ihan varma, että siinä on isommat chanssit. Koska ei se ole mitään järkeä, että se on tullut 2 kertaa toi sama. Tai niinku putkeen vielä. En jaksa laittaa nyt mihinkään SPC, ihan sama, ei kiinnosta. Ei vaan jotenkin kiinnosta. Mutta saatiin futissi, ei valita ihan liikaa, vaikka olikin duplicate, mutta kyllä voi valittaa siltikin. Mä en valittaisi vaikka mikä kortti se olisi, mutta jos on duplicate, no, ei mitään väliä silloin. Aataan seuraavaksi hiiripaketilla, klassikoksi tullut jo. Täällä, onko se totsi muuten? Se on muuten, saattaa olla totsi. Come on. Se on Casemiro ja totsi tosiaan. Joo, totsi. Eli tehdään ellei tai joku tosi kova totsi, mutta epäilen. Niin tehdään ainakin yksi. Ja se viimeinen 80. Nkunku ei maksa mitään erikoista. Tämä menee sinne yhteen 80. Eli tosiaan tehdään vielä tämän, mikä meillä on tässä, niin tämän jälkeen vielä yksi. Eli 2 on vielä avattava, 80. Yes. No, mulla ei mitään erikoista avattavaa tyyliä tässä enää. Joten avataan tämä nenäpaketilla. Ei pysty avaamaan normaalisti, vaan pitää avaamaan näillä kaikilla maailman erikoisimman jutuilla. Onko tämä Team of the Tournament vai Path to Glory? Pekkaan, että se on teksta Team of the Tournament ehkä. En mä muista. Taitaa olla Team of the Tournament. Ehkä. Mutta korttina Danzo. On mä pistin tämän SBC, tämän Danzo. Tämä oli mulla jo, mutta sen mä olin pistin tosiaan just SBC:hen, niin se ei onneksi duplikeetti ollut. Joten siitä plussa. Mut joo, niin avataan tosiaan vielä yksi 8 4 10, koska se on vielä tuolla tehtävissä. En jaksa leikata, koska tämä video on, mä kuvaan tätä kelloon 3:30. Ja mä en tätä leikkaa, koska mä haluan kuitenkin tänään saada tämän videon julki, koska sitten loppuisi muuten striikki, joten pakko jatkaa. Joten tehdään tämä nopeasti tässä leikkaamatta, vaikka siinä ei hirveän kauan menisi leikata, mutta siinä on se ongelma, että kun se on leikannut jonkun, niin siinä menee puolet tämän aikaa, että se menee YouTubeen. Missä se nyt onkaan toi? 92 rating on noin. Ja 8 rating score. Voidaan ottaa pari tämmöstä vähän korkeampaa, vaikka tollasta. Vaikka noin. Koska sit voidaan pistää jotain tosi alhaisia ratingeja. Koska nyt 8 osia tarvitaan noihin 83 plus totvi player pickkeihin, koska mä haluan niitä tehdä, kun niitä tarvitaan niin paljon. Niitä tarvitaan sen verran paljon, niin sen mä haluan säästää. Niitä mä haluan säästää tosiaan siihen sitten. Otan tosta vielä rikkelmä pois noin. Nyt saadaan tää tehtyä. Noniin, hyvä. Hyvä. Ja avataan tää. No, nyt ei oteta tätä millään erikoisella tavalla. Ehkä se on se paras taktiikka. Avataan tää ihan normaaliksi tossa vaan.
Noin, ei mitään erikoista. Ihan vaan normaalisti. Onko se taas totsi? No nyt me ei voida pistää. Ei muuta ole totsi, tuo on mun mielestä harmaampi sininen. Harmaampi toi sininen tuossa taustalla. Eikö oli se totsi? Oli se totsi, mutta tää ei tosiaan. No, tätä muuta kuin tuo live totsi. Eikö onko toi live totsi? Oh, niin sen takia se ehkä näytti erilaiselta. Mutta, no, me ei voida pistää sitä enää SBC, mutta toista, no, toi menee sitten ensi videon SBC:hen. Että kyllähän mä jokaisen totsin otan vastaanottomasti, mutta nyt se ei mene minnekään. Ei. No ihan ok, ei mitään sen kummosempaa, mutta ihan semi-ok. Mutta ennen kuin me lopetellaan tämän päivän video tähän, niin voidaan tosiaan käydä katsomassa, miltä nämä totsit näyttää. Mä oon tosiaan pelannut paljon raivauspeliä siihen silloin tällöin, koska miksi ei. Niin voi näyttää nämä statsit tosiaan Kolomuolilla 36 maalia, 26 assistia, oikein hyvät statsit. Doni Olmolla ei niin hyvät 15 maalia, 19 assistia. Apedi Pelillä on 23 maalia, 24 assistia. Los Celsolla on 26 maalia, 22 assistia. Ja näköjään Kimmihillä 3 assistia. Näköjään itse asiassa Udogiella on paremmat statsit. 2 maalia, 3 assistia, en tiedä miten. Ja näin tietenkään muille ei melkein mitään, paitsi Karvan näköjään 1 assisti. Ja joo. Täällä tosiaan näyttää tämän hetken tiimi. Upgradea kyllä tarvitaan tänne varsinkin puolustuksen päähän ja myöskin hyökkäykseen, mutta enimmäkseen puolustukseen. Varsinkin joku Cannavaro, Bremer, ihan hyvä kaksikko, mutta kyllähän tähän päivitystä tarvitsisi. Ja hyökkäykseen ehkä se huonoin on varmaan jopa Dani Olmo, vaikka statseltaan se on varmaan jopa yksi parhaimmista, mutta se tuntuu kaikista huonoimmalta. Voisi vaikka kokeilla Diania täällä. Vaikka silloin statsit kaikki huonompia, niin jotenkin tämä Daniel Mo ei tunnu hyvältä, mä en tiedä miksi. Jostain syystä se tuntuu aika epäketterältä, vaikka silloinkin 99 dribbling, ja se ei osaa oikeastaan tehdä hirveästi mitään. Okei, ihan sama, mä en osaa puhua, mutta tämä on se, kattokaa. Daniel Carvajal. Siis, nämä on sama nimi, koska tämä on Dani Carvajal. Niin on sama. Hetkonen, nyt tuli joku mind blown. Siis Daniel Carvajal. Dani Olmon nimi on Daniel Carvajal. Niin se onko se sama nimi? Okei, mä en tiedä. Nyt tuli semmonen. Mitä? Okei, no. Opittiin sen tää uutta. Mutta tähän video tosiaan voidaan loppua tähän. Ensi video. Mennään sitten ensi video. Tosiaan, ei tässä pitää erikoista. Mä veikkaan, että ensi video ei tule olemaan EFC:tä varmaan. Tai mitä mä tässä on tykännyt tehdä viime aikoina näitä maantietovideoita, niin niitä on varmaan tullut seuraavan kerran. Mut joo, no mä lopetan tämän videon tähän, että hei, kiitos tämän videon, muistakaa painaa tykkäystä ja kommentoida. Nähdään ensi videon parissa. Se olisi morjentes.